Ei vittu. Mikä sä oot? Ah, okei. Okay. Jos meidän niinku hyppää yhdessä. Mä taas en pysty hyppiä, okei? Okay? Mä hyppään sun päälle. Tai hyppää sä mun päälle. Eikö se on vihreä toi tuo, mun pitää hyppää sun päälle. Ah, joo. Okei, okay. Menet siihen laudalle. Ah! Ei. Okei. Okay. Pääsin tälle puolelle mut äsken. Ai, niin joo. Ah! Okei. Okay. Joo. Voiko se siitä sitä? Et. Okei. Okay. Okei, okay. Joo. Hyppä sen päälle. Okei. Okay. Eiku hyppää sen päältä. Sen päältä. Tähän. Okei. Okay. Joo. No. Toi ei oo sallittua enää, että menette eri... eri tavalla. Sit sen päältä, joo. Hui. Hui? Indeed. Voi paska. Mitä helvettiä? Ota. Hyppää sää sen päältä. Mitä? Joo, hyppää tota... Hetkonen. Jos me mietitte, jos me hypätään molemmat samaan aikaan siinä. Okei, okay. Kokeillaan. Okei. Okay. Eli sit kun mä tuun, niin sä hyppäät. Joo. Nyt mä siirryin. You had one job. Okei, no pysy se siinä. Mä menen kattoo eteenpäin. Joo. En mä pääse tässä läpi kyllä. Mä menee kyllä aika huonosti. Joo, ei tästä päästä. Mitäköhän sitten? Niin sä et pääse tänne alas, koska tässä oli toi... se vihreä juttu. Sun pitää tullut taas hyppäämään. Sori. Minkä vitun päät sä hyppäsit sieltä? Varmaan. Eiku tän päältä. Niin. Oota. Hei, joo, nyt mä tiedän. Pysy sä siinä. Okay. Sit kato, kun tää antaa sen voiman. Ai niin, joo. No niin, ottakai. Se pongauttaa sut takaisin sitten. Joo. Näin. No niin, joo. Ei mennykään taas kuin miljoona vuotta niinku. Ollaan vähän tyhmiä. Joo. Okei, mä sun pitää tulla päästä tänne. En tiedä miksi. Eiku, et sä voi... Never mind. Niin, mä rupesin miettimään kanssa, että ahau. Sä voit sanoa mulle, että mä oon tyhmä. Ihan vapaassa. Voit sanoa mulle, että mä oon tyhmä. Hei, mennä. Okei, okay, yksi menee... Okei, okay, vaikka noin. Mitä se on? Tekeekö se mitään? Toinen pitää mennä tonne päälle. Tonne päälle. Okei. Okay. Lapsia. Okei, tuu tänne. Tuu mun hyppylauraksi. Joo. Täällä vaikka siihenkin, sekin käy. Ei kun mene tänne ylös. Joo, okei. Okay. Meidän pitää varmaan liikkua silleen niinku allottaen. Joo. Okei. Okay. Noniin. Cool. Eka. Okei, toinen taas ylös sinne. En kyllä tiedä miten. No, mutta noista pääsee ohi jo kävelemällä. Joo.
Okei, ne hyppää... kaksi kertaa. Älä rikosta. Mä voin mennä näärikkoon. No mitä mä pääsen taas tonne? Sos! Sos! No! Ai vittu! Ei me onneksi rahaa tarvittukaan tai mitään. Noniin, toinen tänne. Okei. Okay. Elikkä mun pitää hyppää. Noniin, joo. No joo, okei, okay, joo. Sitten ei mennyt siitä. No, mitä vi... Hei! Kaverit, hei! Lopettakaa saman tien. Ai niin, hei, tuu hakemaan nää. Tio! Vena. Kun mä mietin sitä justi se samaa. Sos! Heippa. Sä vaan tiesit vaan sille. Mihin pitää päästä? Venas, mitä täällä on? Pitäis me päästä tänne? Onks tää jotain rahaa? Tossa päällä? Ei varmaan. Ei. Okei. Okay. Eli... Mä veikkaan, onks tuolla pitkällä jotain, mihin pitää päästä? Mihin tää tarvitaan hyppylautaa? Vai pitääks sun... Päästä vaan ylös siitä. Mun pitää vaan päästä ylös, kun mä en päästä täältä. Okei. Meillä on. Okei. Okay. Huh. Noniin! Hyvä. Sille älä tipu. Vai pitääks olla mun sillä puolella, koska tosta on toi vihreä, että mä voin hyppää tästä. Elikkä tuu hyppää mun päältä. Okay. Sille älä liukahda sit mun alta kuitenkaan pois. Ei, sun pitää päästä mut tänne ylös takaisin. Hyppää siihen samalla lautalle, kato. Vai pitääks olla toisin pää... Ei ku... Pääsetkö sä tästä niinku läpi silleen, jos sä ajatat sen oikein? Tykkää, kun tää kattoo nyt kans. Mä oon täällä vaan silleen, jumalauta vittu perkele. Pystyt siihen? Joo. Ota. Noniin. Hyppy. Rahaa. Okei. Wait, pääsetkö sä tästä ylös takaisin? Pääset, okei. Okay. Pääset, okei, okay, silleen. Joo, oota hetki. Kun miten mä pääsen, niinku... Tai ehkä mun pitäis mitä tälleen. Vai onks toi joku? Mä lähden. Ei. Koska mä en pääse tosta sitten niinku... Niin. Okei. Okay.
Okei. Ei. Mut... Vittu. Ahvel. Kerää itse. Mä en pääse tästä kyllä. Vela. Me postaan. Jos mä hyppään näin. Ei tarpeeksi. Pystytään hyppäämään päällä. Joo. Voi ei! Mä hidastin sun vauhtia. Oota. Joo, nyt mä tajusin mitä pitää tehdä. Jos me hypätään... Okei, tuu tänne ylös. Vela. Eiku siis niinku tästä tälleen tänne. Vittu. Mutta kun mä olisin auttanut sut tälleenkin. Eiku molemmat tä... Mennään molemmat tästä tänne näin. Ai, okei. Joo. Sit mä hyppään sun päälle. Sit sä hyppäät ton laatan päälle. Okei. Voi vittu. That went well. No se on rahaa vaan. Mennään täpä. Party! Ouch. Mä en tiedä aina about 50. Niin. No.